Eli tänään yritetään olla nauramatta Joo. videolle. Ja jos nauraa, niin pitää syödä tällainen. Ja Kyllä. me ollaan jo niitä maistettu ja ne ei ole mitään hirveän hyviä. Eli katsotaan mitä käy. Joku tän video. No vaan... Kokeillaan ihan perus. Ei nää koskaan hyviä. Ei niin, ei koskaan hyviä. Aina pakko pitää kokeilla, kun on hauskoja. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Mistä toi Spider näistä? Vittu, miksi mä naurun? Miksi mä naurun tällä? Siitä pitää ottaa ensimmäinen. Tää on niin kiinni tästä. Molemmat ottaa. Ja sitä ei koskaan vaan. Vittu. Ei. Mulla oli hyvä. Hei, oli mullakin. No voi hyvä, no. Kun syötiin ensimmäisen. Joo, niin. Joo. Ei tää Tää ei ollut hyvä video, ei mä naurata koko ajan. No, sä teet ton. Vai. Mulla ei taas ole. Eikö ei ollut? Mistä on? Se voi pistää sitä tonne jalkoihin. Joo, voi se. Joo, ei ollut hyvä. Nyt mä hinu. Kyllä oli hyvä. Joo. Määrästi ja kumpi mulla oli. Mikä sulla se sai vihreä? Vihreä. Vittu tästä. Tästä ei tuu. Tästä ei tuu mitään. Pepsi bottle, a Coca-Cola glass. I don't give a damn. Toi ei sano. Oh, Got double decker getting crunk. Ei vittu toi on. Oi vittu oikein. Oi saata. Mä en naura. Tää on hauska. Mitä se? Mitä sä oletit tältä? Eikö mä tiesin tän mikä lailla toi on. Vittu toi. Toinen tippu. Mikä tää saa? Se on joko oksennus tai passion. Vissi ollut. Se oli. Ai. Se ei vissi ollut toi toinen. Ei ollut, ei. Hyi saatana oikein. Pistä. Ei vittu. Ei vittu, mä haluan, että sä... Mitä loppuus näitä? Ei todellakaan. Ei vittu, tää on ruske. Ai tää on nää paski tää. Joo, kiitos. Ai jos tää on se parempi, niin se toinen mikä mä äsken se oli paha ja se ei ollut edes maistunut mitään ihmeisellä. Se on Mä vitsi. saan se tupla. No niin. No. Ensimmäistä kertaa suklaa. Niin oli. Mä sain. Eikö hetkonen? Kumpihan tää nyt oli? Olihanko tää vissiin päärynä? Joo varmaan. Ei ne kaikki on maistunut. To talk to a customer, please press 1. Curtis, what do you think? Oh, now you know I ain't allowed to think.
Mitä te nauraa tollaselle? Eikö en tiedä. Se on niinku pokkaa kyllä. Ei vaan kerta. Tää on hyvä. No niin. Vitu paskaa oli. Vitu paska. Okei. Ei oo mikään noista. Mikään näistä. Mulla oli taas hyvä. Mitä helvettiä, sulle ei tuu koskaan Ota. mitään pahaa. Ei tää kyllä mikään hirveän hyvä oo. No, joo. Mä. En tiedä mikä on. Vittu. Ei helvetti. Mä oon paska tässä. Ilmeisesti. Ei vittu mä oon oikein. Olit. Tuo. Tätä on hammasta, mutta ei tää pahaa edes. Ei se on niinku, se on semmonen, että joo se menee. Mä olin itse asiassa nähnyt tää kauan Is it sitten. any wonder people are Epäarvoa. afraid of technology? Technology! Okei. What the is this? Watch your profanity. Vittu oikein. Ei, miksi sun tää aina ottaa? Kiitti. Ai joo. Okei. Tää tuli äskenkin. Oi helvetti tää oikeesti. Tää oli vissiin paha. Joo, ei tätä pysty syömään. Mä en tiedä yhtään mikä tästä on. Mikä vauva? Joku... Vauvan vaimo. Niin, kyllä. Se oli ihan hirveä. Eli tänään on... Taloja. Taloja. Tänään on taloja rakennuksessa. Mä pysty kattoo sitä. Yritään. Ei silloin se tulee. Siellä oli takana vieressä. Joo.